Varaston hallinnan käyttöoikeudet määritellään yritysvalikon kautta käyttäjät ja roolit näkymässä. Toimintokohtaisissa oikeuksissa tulee olla muokkausoikeus kohdassa varaston hallinta. Lisäksi annetaan vielä myynti- ja ostoreskontrien oikeuksissa oikeus hankintahinnan muokkaamiseen. Seuraavaksi määritellään varaston arvostusmenetelmä kohdassa tuotteet, varaston asetukset ja klikkaamalla oletuksena valittua arvostusmenetelmää. NetVisor tarjoaa 3 eri varaston arvostusmenetelmää. Suosittelemme käyttämään ensisijaisesti FIFO-menetelmää, sillä inventaariarvo on aina laskettava FIFO-menetelmää käyttäen. FIFO-laskenta käyttää ensimmäisenä varastoon saapuneet aineet ja tarvikkeet ensimmäisenä ja varastoa vähennetään aina vanhimmasta erästä. Juoksevan keskihinnan laskennassa varastoitavalle tuotteelle lasketaan keskihinta summaamalla viimeisin ja edeltävä osto yhteen, jonka jälkeen näiden yhteisarvo jaetaan tuotteiden yhteenlasketulla kappalemäärällä. Painotetussa keskihintalaskennassa tuotteen keskihinta saadaan summaamalla kaikki tapahtumahistoriassa olevat ostot yhteen ja jakamalla summa ostettujen tuotteiden lukumäärällä. Lopuksi valitaan vielä seuraavasta pudotusvalikosta sen tilikauden alku, josta alkaen arvostusmenetelmä vaihdetaan ja tallennetaan valittu arvostusmenetelmä. Varastotapahtumatyypit välilehdeltä löytyy valmiiksi luotuja tapahtumatyyppejä, joita käytetään varastotapahtumilla. Tapahtumatyyppejä voidaan hyödyntää tapahtumien ryhmittelyssä ja varastoraporttien rajauksissa, jolloin saadaan haettua esimerkiksi vain kaikki hankinnat varastoon. Valmiiden tapahtumatyyppien lisäksi voidaan myös luoda omia tyyppejä erilaisille varastotapahtumille. Lisää käyttökohteelle uusi tapahtumatyyppi toiminnolla. Varastojen hallinta välilehdelle luodaan varastot lisää varastopainikkeella. Varastolle annetaan nimi ja paikka. Vaikka yrityksessä olisi käytössä vain yksi varasto, niin suosittelemme luomaan varaston asetuksiin. Tarvittaessa jokaiselle varastolle voidaan luoda myös hyllypaikkoja harmaan nuolen alta, jolloin varasto saadaan jaettua pienempiin kokonaisuuksiin. Hyllypaikat tulostuvat myös keräilylistalle, jonka avulla esimerkiksi varastomiehen on helppo kerätä oikeat tuotteet varastosta. Varasto on mahdollista myös poistaa, mutta tämä edellyttää, että koko varasto on ensin inventoitu tyhjäksi sekä arvon että määrän osalta. Kun varastoon on tehty kirjauksia, nähdään varaston kohdalta varaston arvo sekä määrä, ja varaston arvoa klikkaamalla saadaan auki varastoraportti.